No niin, nyt tässä ollaan tällaisen vähän isomman sähköajoneuvon ratissa ja tarkoitus on ajaa tällaisella Volvon sähköautolla nyt. Ja kuinka pitkä tämä on, Jari? Tämä on se 33 metrinen. Ja paljon tonneja? 68 tonnia. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Kuinka paljon tämä oikaisee nyt tällaisessa? Ei tämä oikeastaan yhtään. Okei. Meillä on kääntyvät telit tuolla takana. Joo. Pyörät, että... No niinpä se näyttääkin, joo. Joo. Aika jännästi kääntyy. Joo. Eli tämä kääntyy myös varmaan aika pienesti. Samassa kun tämä menee tämä vetoauto, niin samalla tulee kärry perässä. Joo. Otetaan siihen sellainen lyhyt kertaus, niin oliko se suunnilleen vuosi sitten, kun me käytiin ekan kerran koeajamassa sähkörekkaa täällä? Taisi olla Joo. Ja silloin se oli vähän pienempi. Joo. Siinä oli 40 tonnia, kun se oli. 44 tonnia. Se on niinku puolikas. Tämä on nyt täyspitkä. Tämä on huvittavan näköistä, kun se koko peräkärry on nyt poikittain tuolla meidän takana. Sen takia nämä sähköiset peilit on niin hyvät, että se näyttää myös... Niin se antaa niinku kaksi kuvakulmaa. Se seuraa Ai se seuraa sitä? Joo. Onko teillä nyt sitten tullut latureita lisää myös vai? Ei ole, kun toi yksi. Joo. Toi pieni auto ei vaadi niin tehokasta latausta. Pääsäännöstä ihan päivät, niin meille riittää se yön yli lataus. Joo. Voiko tätä nyt kutsua rekaksi? Kun mun mielestä kyllä. Viimeksi kun mä kutsuin rekaksi, niin joku oikas siellä, että ei tää vielä mikään rekka ole. Tää on jo. Tätä voi kutsua. Tätä voi kutsua joo. Koska sä nyt sitten tämmöisen oot ehtinyt tilata? Minkälainen toimitusaika näissä oli? Viime keväänä. Tai tilasin tän. Joo, eli siis toimitusaika oli mitä, alle puoli vuotta? No sanotaan, että vuosi. Vähän vajaa vuosi. Joo. Ja sittenhän tässä on ollut neuvottelut myös ton asiakkaan kanssa. Niin. Tämmöisen yleensä pysty tilaamaan. Niin, tuossa oli tuollaisia Hartwallin logoja ja juttuja tuossa kyljessä, että ilmeisesti sitten niitä ajoja tulee aika paljon. Joo, että se on justiinsa, että asiakas on rohkea kanssa ja lähtee tämmöiseen mukaan ja ne on kanssa tehneet investointeja sinne latausasemiin ja muihin. Niin eli siellä päässä on, Lahden päässä on sitten... Joo, sinne tulee lataus. Ihan olikohan 400 kilowattinen. Se on satelliitilla 4 satelliitilla. Okei, eli sinne saa sitten vähän useammankin. Joo. Mutta siis mikä tämän ajoprofiili sitten tulee olemaan? Tämä ajaa Lahdesta siirtokuormia. Joo. Tänne pääkaupunkiseudulle. Ja onko menomatka sinne tyhjänä vai? Siis... Ei, kyllä me koitetaan se jotenkin hyödyntää. Et meillä on tuohon matkalle ainakin ajoa. Pudotetaan matkallekin tavaraa. 21 tuntia tälle on laskettu vuorokaudessa ajoa, että ei tämä ihan seiso pihalla. Eli siis 3 tuntia on lataukseen? Latausaikoihin, joo. Aika tiukkaa on kyllä laskettu sitten. Et katsotaan, miten se toteutuu, että totuus voi olla, että se on se 20 tuntia vuorokaudessa, kun päästään menemään tällä. Tällä on 2 keikkaa Lahdesta pitää ajaa vuorokaudessa. Mutta siis, että joka päässä aina ladataan varmaan? Sitten. Joo. No missä täällä päässä puretaan? Tänne teidän varastolle? Joo. Tuossa me päästään ja me tulee vuoronvaihto ja muuta, niin silloin me joudutaan auttamaan latauksia aina tänne päin. Tämä on kyllä huvittavaa, kun me ollaan melkein seuraavassa risteyksessä, kun perävaunu on vielä tuolla edellä. Mä tykkään itse näistä peileistä, mutta mä oon vähän aikaa harjoitellut näillä jo. Niin onhan siinä se, että sun pitää niinku tarkentaa se katse tähän peiliin, eikä niinku sinne kaukaisuuteen, jos se on oikea peili. Ja sitten ei tarvitse katsoa niinku yli tästä, vaan tän näkee niinku heti tämän. Niin, joo. Mä oon ajanut tätä nyt tänään vajaa puoli tuntia. Okay. Mä halusin sen verran vaan käydä testaamassa, että tiedän, mitä tää ajetaan. Tää on niin tuore tapaus, että tää tuli vasta eilen meille tänne pihalle. Okei, no tää on sitten todella uusi. Joo. Mites niin jos puhutaan tästä tekniikan puolesta, niin tää on siis aika samanlainen tekniikan puolesta kuin se aikaisempikin versio. Eli tässä on 666 hevosvoimaa, 2400 Nm vääntöä, 3 sähkömoottoria. Mutta nyt kun tässä on sehän oli nuppi se. Joo. Tässä on vaan runkoa jatkettu taaksepäin, että on saatu taka-akselit mukaan. Mutta onko se noiden akseleiden puolesvälissä se akku vai enemmän täällä ohjaamassa? Se on tässä ihan tässä ohjaamon takaa lähtee tuosta sitten taaksepäin. Joo. Ja akkua on 6 akkua 540 kilowattituntia.
Mutta ilmeisesti riittävästi on tehoa, vaikka onkin nyt sitten 68 tonnia. On. 28 tonnia enemmän kuin Kyllä tässä potku riittää, siitä ei jäädä kiinni. Tässä on vääntöä kumminkin niin paljon, ja kun eihän meidän tarvitse huippunopeuksia lähteä hakemaan tämmöisillä enää. Niin. Että se 80-85 on ihan hyvä matkanopeus. Mutta tähän on tullut paljon niin kuin sinänsä muutoksia siihen vanhempaan nyt, että kun tässä on nämä peilijärjestelmä on tämä Aero, tai nämä sähköiset kamerapeilit, niin näissä on niin kuin saatu polttoainesäästöjä aika merkittäviäkin. Nyt ilmavastusta pienemmäksi ja tuo keula, kuten sä huomasit tuossa, niin se on muutettu vähän profiililtaan toisen näköiseksi. Niin, se ei ole ihan pysty, vaan se on pikkusen viisto niin kuin eteenpäin. Että ne sanoo, että noin 5% saatu lisää polttoainesäästöä. Ja sitten jos me otetaan huomioon, mitä tämmöinen kuluttaa, niin se on ihan merkittävä säästö. Mutta mehän saadaan taas kun tällä lähdetään oikeasti töihin, niin katsotaan ne lukemat sitten. Niin kuin se oli jotain 110 kilowattitunnin luokkaa sataselle se pienempi versio. Se on jännä nähdä, että kuinka paljon tai vähän se nousee niistä lukemista vaikka. Et se oli niin kuin yllätys, oli se talvet ja noin oikeastaan räntäsateet, kovat vesisateet, niin se on yllättävän kova se kulutuksen nousu. Joo. Silloin saatetaan olla jopa 300 kilowatissa. Okei, eli niin kuin kolminkertaisesti. Joo. Kun tässä on vielä pyöriä paljon enemmän kuin siinä, niin se voisi vielä. Joo. Niin tässä on nyt siis kaistavahtia ja mukautuva vakionopeuden säädinkin. Eli tässä on niin kuin aika paljon samanlaisia varusteita kuin henkilöautoissa. On. Nämä alkaa olla jo henkilöautomaisia. Kuten sä huomasit tuossa äsken kun ajoit, niin ei täällä oikeastaan ero ole siihen. No, ei kyllä. Ei kyllä. Onko sulla tämmöinen vai henkilöauto? Niin. Ainoa vaan, että tietenkin nämä mittasuhteet on vähän erilaiset sitten. Mutta eihän tässä niinku yhden polkimen ajoa, vai onko? Meillähän on täällä erikseen vielä... niin sitä saa säädettyä. Joo. Ja sitten nämä on tämä vaihteessa, nämähän on tällaisia jo tunnistavia ja karttaohjelmilla mukautuvia. Ja tämä jo itsekin ajattelee, että jos mä oon tulossa risteykseen tai johonkin, niin kertoo. Joo. Ja osaa ennakoida liikenneympyröitä ja muita. Mitä tässä on 250 kilowattia on tuo maksimi pikalatausteho, niin paljon tuosta teidän laturista tulee? 180. Tää on aika tilalla tää ohjaamokin. Tää on tämmönen makuohjaamo, että tässä on punkkakin yhdelle miehelle ja sieltä löytyy sitten... siellä on jääkaappia ja... Okei. Siellä on laatikko. Siellä on laatikkoa ja... Aikamoinen systeemi. Ja sitten jos halutaan, niin tonne saadaan mikroohja. Aivan. Nyt jos sä katsot tuota peiliä, niin sä huomaat, kun tulee toi kärry tuolta, niin se nähdään tästä. Tää peili pitää mukana tuon takapään koko aika. Et nyt jos me oltais oltu normaali peileillä vanhoilla, niin me oltais nähty vaan tää meidän oma auton kylki. Joo. Ja ton toisen etupää. Nyt kun tää kamera seuraa tätä ratin liikettä, niin onko toi ylempi ja alempi molemmat seuraa vai pelkästään? Mun nähdäkseni molemmat nyt tulee siellä matkassa. Joo. Nyt kun te olette reilun vuoden ajellut sillä ensimmäisellä, niin millaisia kuljettajien kokemukset on ollut sitten siitä? Hyviä. Että ei ollut rangeahdistusta? Ei. Aluksi oli vähän, mutta kyllä se siitä on loppunut sitten. Joo. No yhden kerran on, tai pakko myöntää, niin meiltä loppu 2 kilometriä ennen, vai olisiko kilometri ennen meidän halliin loppuvirta. Joo. Et jouduttiin käyttämään hinausautoa, mutta se oli taas johtui ihan latausteknistä syistä, että se ei ollutkaan ladannut. Mutta millainen niin tämä aikataulu tässä on nyt, onko se kuinka tarkka, että jos siihen tuleekin tunnin viivästys, niin lopuksi jostain kaupasta juomat vai? Ei lopu, mutta totta kai se olisi mukavaa, että se tulee aina ajoissa, niin. Kun se vaikuttaa taas siihen jakelupäähän aivan. Sitten, jos ei se ole se kuorma siellä, niin sitten taas siellä seisoo äkkiä 2, 3, 4 autoa odottamassa sitä pokaansa, että mitä pääsee asiakkaalle viemään. Joo. Eli miten se aikataulu menee? Monet tää lähtee ekan kerran Lahteen? Meillä on 11 lastaus siellä päivällä ja oliko se 11 yöllä. Niin, eli 12 tuntia. Joo, välissä. Kauan se lastaus sitten kestää? Se on tämän auton lastaaminen vie sen 1,5 tuntia. Siellä on fiksusti suunniteltu nyt niin ne latauspisteet, ne on siinä lastauslaiturin yhteydessä, eli se piuhan pitäisi riittää tähän autoon. Okei.
nyt kun sä oot ammattimies, niin miten tää on kehittynyt tuosta edellisestä versiosta? Peilit, rullaus, Joo, ilmavastus. Kyllähän nämä on tullut kaikki niin mukaan tähän nyt. Että kyllä tämä on kehittynyt siitä. joo. Niin saadaan nämä apuviivat tänne peruttaessa. Me nähdään kaikki, missä kulkee mikäkin kulma tästä vehkeestä. Eli siis nuo viivat tarkoittaa jotain, että tuolla on se peräkärryn takaosa, Joo, me voidaan säätää ne niitä voi säädellä. omat niin kuin mitat sinne, että tiedetään, mihin perutetaan laituri, että ei mennä pitkäksi. Joo, joo. Kuten huomaat, niin tämä on tämmöistä lepposaa menoa. Tää on kyllä, taas voi sanoa, että parasta kyytiä, mitä on ollut. Tää on niin tasasta, että nyt tässä on vielä pidempi akseliväli kuin siinä Joo. nupissa, niin tää on vielä tasaisempaa tää meno. Niin silloin kun sä aloitit nämä hommat, niin minkälaisia ne autot oli silloin? No silloin ei tarvinnut deodoranttia, kun ne rätit oli vähän isommat. Mutta on siis vieläkin aika iso siis toi ratti, vaikka varmaan aika lailla niinku tehostettu, ettei se tarvitsisi olla noin suuri. Ei se, on se vähän hassun tuntusta. Niin. Mutta onhan nämä muuttunut, niin kuin ei me voida enää puhua samasta autosta. Sitä mä oon aina tässä, kun tätä Lahentietä ajelen usein, niin katsellut, että sitten kun on kova tuuli, niin näyttää, että se peräkärry niin kuin menisi vähän eri raidetta kuin vetoauto. Niin kuinka paljon se tuuli niin kuin heittelee tuot peräkärryä tuolla perässä? Ei sen pitäisi heittää sitä, jos tässä tekee tällaisia äkkiliikkeitä, niin se näyttää, että tuo kärry heiluu. Niin. Kuten sä nyt huomaat tästä, jos mä teen muutamia tämmöisiä liikkeitä, Joo. niin sehän näyttää, että se heiluu eri tahtiin. Joo. Mutta se johtuu siitä, että sehän on vähän semmoinen illuusioharja, että se on köysikin heilatat päästä, niin sehän liike-energia siirtyy sinne taakse. Mutta onko näissä siis jotain semmoisia automaattisia tuulikorjauksia tai no se kaistavahti tietysti varmaan tekee jotain, jos se laittaa päälle. Kyllähän näissä tapuvälineitä on, kaiken näköisiä. Ja onko nämä kuljettajan vireystilan valvonta, niin onko se nyt pakollinen myös näissä? Joo. Mutta ajetaanko täällä aina niinku sitä rajoitinta vasten, mitä paljon se on, 86 vai? Ei, 80, mä luulen, että tämä on semmoinen vakio 82, no 84 ehkä voidaan nyt. Tää on vissiin säädetty niin, että katsotaan niitä, että 80, 88, Joo. 89 on niin maksimit, että tällä mennään. Mutta mehän ei sitä tarvita. Ja siinä voi olla taas kulutuksen aika suuri ero, jos se 5 kilometriäkin pudottaa. Niin... Testattiin tossa se 82 ja versus 75, niin se oli ihan merkittävä ero. Joo. Et kyllä se huomaa näissä. Ja onhan se selvää, että mitä isommaksi mennään, niin siellä varsinkin tulee nämä rajat vastaan. Niin. No onko tämä nyt sitten isoin sähkörekka, mitä Suomeen saa? Tai yleensäkin saa? Joo. Tämä 68 tonnia on isoin. 74 tonninen on muistaakseni se kaikista isoin, mikä saa kaasuversio. Joo. Kokonaismassaltaan, mutta näitä ei saa enemmän, tämä 68. Joo. Ja siis onko se 68 tonnia, se on kokonaismassa? Kokonaismassa, joo. Eli paljon sitten kuormaa saadaan tähän? Joo. Tähän saatiin vähän lisää kantavuutta, ainakin otteiden mukaan. Joo. Mutta 33 kohan tähän 34 tonniksi oli se. Joo. No mitäs tässä nyt sitten vaihteet menee? Onko tässä enää, tuossa on manuaaliasento tuossa? Sama se, että tässä on ihan normaali periaatteessa vaihdonlaatikko. Mutta tämä käyttää vaan niitä tiettyjä vaihteita. Niin. Joo. Eli tilanteen mukaan se sitten päättää aina, että mitä vaihteita se käyttää. Joo. Paljon siis tällaisessa samankokoisessa diesel- tai kaasurekassa, paljon siinä on vääntöä moottorissa? Tämä oli 2400 newtonia. No nyt on se uusin 780 hevosvoimainen Volvo kanssa julkistettiin samaan aikaan kuin tämä, niin siinä oli 3800 newtonia on se maksimivääntö. Mutta sitten se riippuu koko luokasta, mihin me tullaan. Ja kyllähän noi moottorit antaa tehoa tuot vissiin kai, jos ne haluaisi ottaa enemmän ulos, niin saadaan. Ja oliko tässä niin, että se moottori on siinä taka-akselissa integroitu siihen? Se on tuolla laatikossa tuossa. Okei, se ei ole, joo. 3 semmoista pönttöä niin kuin kaksi alla ja just niin oli. Näistä asiakkuuksista on paljon kiinni, että ne uskaltaa tilata näitä autoja. Niin, mutta siis että asiakas kuitenkin näkee, että tästä on heille niin paljon hyötyä, että se lisämaksu kannattaa maksaa sitten. Joo, ja kyllähän sen niin mitä enemmän tuo EU pistää näitä ilmastonmuutoksen sääntelyitä mukaan, niin kyllähän se on oikein, että tämähän on nolla energia. Niin, kyllä. Ja sitten kun tämä ladataan nytkin
tankki tuottaa energiaa koko aika tuolla. Niin, teillä oli siellä katolla aika isot aurinkopaneelit. Joo, niin saadaan tää täysin niin jollekin nollapäästöiseksi. Mutta siis ilmeisesti teidän kokemukset on ollut nyt tämän vuoden tai reilun vuoden ajalta rohkaisevat, kun uskalsitte tämän toisen nyt myös tilata. Siis on meidän ensimmäinen se kuorma-auto tilattu ollut jo 3 vuotta liikenteessä. Niin, aivan. Joo, on. En mä näe näissä mitään. Et kuten sanottu, niin tämmöinen auto tiettyyn liikenteeseen, niin tää sopii vallan mainiosti. Niin. Tää ei kaikkeen sovi, Ei. mutta tää sopii jo moneen. Kyllä. Nyt tällaisia terminaalisiirtoja ja näihin tämmöinen sopii jo ihan hyvin. Lahti on ihan hyvä matkan päässä. Turku, Tampere menee vielä ihan hyvin. Onko näitä miten paljon nyt tullut Suomeen näitä isoja? Näin. Niin. Tää on ensimmäinen Volvo. Ihan hintoihin me ei päästä kiinni millään. Ei me päästä niihin oikein, se on vähän. Mutta oliko tää silleen, että tää on niinku leasing-auto vai ostatteko te tän omaksi? Rahoitus. Joo, Just. Jossain vaiheessa voidaan lunastaa. Ja kyllähän tämmöiselle jo, niin kuin nyt voin sanoa, että lasketaan jo 8 vuotta varmaan käyttöikää. Ja paljon täällä tulee nyt sit vuodessa kilsoja? Nyt me jouduttiin arvioimaan, niin 150 000 on tarkoitus ajaa tää nyt vuodessa. Eli reilu 1 miljoona tulee sitten siinä 8 vuodessa. Joo. Miten tässä menee sitten huoltovälit? Onko se jotenkin adaptiivinen vai? Se oli 150 000 välein, että tämä antoi 1 huollon vuoteen. Okei. Paljon se on niinku dieseliä tai kaasuun verrattuna? Dieseliin, niin niissä on, olikohan 30 000 välein huoltoväliin. Eli 5 huoltoa Joo. samassa ajassa kuin tässä 1. Joo. Ja kun tässäkin se on varmaan joku pulttien tarkastus ja raitisilmasuodatin ja jäähdytysnesteet ja jarrunesteet. Mun mielestä meillä on 2 huoltoa noissa kaasuautoissa vuoteen, mutta ne on kyllä se siellä 30-40 välissä taitaa olla. Joo. Joo. No tuleeko siinä jotain säästöä niistä huolloista vai onko tämä niin tässä rahoituksessa tai tässä kuuluuko siihen huollot aina mukaan? Ei, kun se on se, että tähän otetaan erikseen huoltosopimus. Okei. Ja se voidaan määrittää sitten, että siellä on 3 tasoa, mutta näissä on kaikissa se, kun meillä ei sinänsä tallia, missä niitä hirveästi räpeletään. Niin. Ei näitä kannata itse enää huoltaa, kun ei ole sähköistä kokemusta. Niin. Mutta onko niissä hintaeroja nyt sit paljon dieselin ja sähkön välillä näissä huoltosopimuksissa? On niissä jonkun verran. Kumman eduksi? Kyllä se tämän sähköauton eduksi tulee sitä kautta jo, että näitä on vähemmän näitä huoltoja. No niin, nyt me ollaan päästy tänne Hartwallin pihalle Lahteen ja nyt meillä on täällä Tomi Heinäaho Hartwallilta kertomassa nyt sitten asiakkaan puolelta, että mitä tämä sähkörekka nyt sitten teille merkitsee? Tämähän merkitsee ensisijaisesti meille päästöjen vähennystä. Eli meillä on tavoitteet vähentää CO2-päästöjä. Se tarkoittaa sitä, että hankkiudutaan pikkuhiljaa eroon fossiilisista polttoaineista. Joo. Ja tämä kyseinen 68-tonninen Volvon Aero on nyt tosi poikkeuksellinen sitten Suomessa vielä tässä hetkessä, että on tosi iso sähköauto ja näitä ei ole vielä Suomessa liikenteessä, että nyt on mahtavaa saada meille juoma-ajoon niin ensimmäisten joukossa tämmöinen jätti sähkörekka. Meillä on tuolla jakeluajossa pääkaupunkiseudulla ja Tampereella niin tuommoiset 18-tonniset sähköjakoautot. No nyt sitten kun mä oon aina kysynyt, että miten tämä nyt sitten kääntyy euroiksi, että kai tässä pitää joku taloudellinen juttukin olla, että ei tätä ihan huvikseen tehdä. No ei tietenkään hyvän tekeväisyyttä tehdä, mutta nyt kun fossiilisten polttoaineiden hinta on kivunut koko ajan ylöspäin, niin nämä muut energiamuodot tulee koko ajan houkuttelevammaksi. Et vaikka tietenkin tämänkin auton hankintahinta on sellaiseen perinteiseen dieselrekkaan verrattuna huima, mutta kun saadaan suoritetta, eli sitä kautta sitten sitä polttoainekulua isommaksi, niin sieltä se yhtälö sitten löytyy, että me päästään jopa kustannustehokkaampaan ratkaisuun sähkörekalla. Eli siis euroina tämä tulee per lava tai tonni tai mitä niin halvemmaksi? Jopa jo halvemmaksi, kun vain sitä suoritetta saadaan. Toki tässä nyt tämä sähköjuttu on uutta, että mikä meidänkin satsaus tähän alkuun, niin tänne Lahteen tulee meille sitten aika järeitä latureita. Eli tuolla on juuri rakenteilla niin 4
360 kilowattin laturia. Sitten nämä sähkörekat voi tankata täällä meillä lastauksen yhteydessä. Joo. Pystyisi ne niin kuin samalla kun kuormataan niin lataamaan sitä? Just näin, joo. Koska sitten aika on myös rahaa ja sitä tehokkuutta tehdään sitä kautta, niin kaikki aika pitää hyödyntää, että ei tarvitse pysäyttää tuonne tien päälle ja tankata tuntia, että sitten lastauksen yhteydessä saadaan akut täyteen. No millainen tässä nyt sitten tulee olemaan se ajoprofiili tällä autolla? Kuinka paljon tämä on ajosta vuorokaudesta? Tämä tulee ajaan meille 2 kuormaa vuorokaudessa tästä Lahdesta tuonne Helsinkiin meidän terminaalille. Vuotuinen kilometrisuorite on varmaan siellä 150 000 kilometrin huiteilla. Et se on sitten melkein 24 tuntia ajossa. No kyllä näin. Ja Storemen ajaa toki tällä sitten muutakin toiseen suuntaan. Että meillä on tavaraa täältä Lahdesta pääkaupunkiseudulle ja he tuo sitten jonkun muun asiakkaan tavaroita sieltä sitten Helsingistä pohjoisempään. Joo. No miten tämä yhteistyö Storemenin kanssa on lähtenyt ja kulkenut? No me tavattiin tuossa viime talvena Jokisen Jarin kanssa Storemenilta ja aika nopeasti huomattiin, että meillä on taustalla hyvin samanlaiset arvot ja ajatukset ja silloin on luonteva ja helppo lähteä yhteistyöhön, kun sellaiset yhteiset arvot sieltä taustalta löytyy. Sitten lähdettiin heittelemään vähän ajatuksia ilmaan ja aika nopeasti päästiin eteneen sitten tämän kyseisen sähkörekan hankinnan suhteen. Joo. No onko tämä nyt ainut sähkörekka, joka teille ajaa, vai jos on 4 laturia jo, niin ei varmaan tarkoitus niitä tyhjällään. No juuri näin. Tämä on nyt ensimmäinen, mutta meillä on tuolla sitten tietysti ajatuksia tulevaisuuteen. Ei ole vielä ihan julkaisukelpoisia, mutta jotain kenties on tulossa tässä sitten lähitulevaisuudessa lisää. Jäämme odottamaan jännityksellä. Kyllä. Mutta tämän voi nyt sitten pongata tästä Lahti-Vantaan välillä Lahden motorilla. Juuri näin, 4-tietä siinä sahataan nyt sitten. Nyt meillä oli niin kuin, se antoi reitsiksi 230 kilometriä, eikö siinä ollut? Ja nyt meillä on vielä 199 näyttää reitsiä. Ja me ollaan Mäntsälässä kohta. Tässä sä huomaat tämän rullauksen. Me mennään siitä en ole pitkään aikaa painanut enää kaasua. Niin. Tavallaan se 68 tonnia on myös 68 tonnia potentiaalienergiaa. Sitten kun sä oot mäen päällä, niin se sit rullaakin aika pitkälle. Tässäkin mäessä on meillä vauhti kiitty. Joo, kyllä tuon moottorin äänen niin kuin just kuulee silloin, kun se on veto päällä. Et nyt kun sit ei ole, niin nyt se on vielä hiljaisempaa. Tietenkin nämä kuljettajaystävällisyys ja nämä alkaa olemaan jo. Nämä on niin helpot nämä peilitkin kattoo koko aika. Niin. Kun se kertoo tavallaan aina kun tulee autotkin viereen. Tai sitten sille puolelle, kuten huomatin, me ollaan aika ylhäällä. Joo. Jos se nyt sattuisi joku henkilö olemaan, niin siellä on tutkat, että näyttää mulle, että siellä on väkeä siellä reunassa. Niin, eli jos tässä nurkassa on ihmisiä, niin sitten tänne tulee vielä näytölle. Mutta yksi on säilynyt. LA-puhelin on näköjään vielä edelleen pysyy, että siitä ei päästä eroon. Se kuuluu tähän maailmaan. Mutta siis onko sillä niinku ihan työn kannalta, että ollaanko sillä yhteydessä terminaaleihin tai? Ei välttämättä, mutta kuskithan juttelee itse keskenään tuolla, että jos siellä on joku onnettomuus, niin just. Mä tiedän etukäteen monta kilometriä, että mä en mekkä tuolta, mä voin ohittaa sen onnettomuuspaikan tai jotain muuta. Joo. Ja sittenhän totta kai se on kiva kutsua, että mennään tonne ja tonne kahville, niin. Illalla ja yöllä niin huudellaan, että onko ketään langan päällä, niin käydään kahvilla. No mutta nyt kun tää on näin pitkä, niin pystyykö tää nyt oikein pitää kahvitaukoja, että mahtuu mihinkään parkkiin? On niitä sen isoja huoltoasemien pihoja vielä, että mahtuu. Niin. Mutta ei täällä nyt enää ihan bussipysäkille pysähdytä. Ei. Joo, pitää vähän miettiä, että missä vaatii vähän tilaa jo. Mitä sä nyt sitten sanoisit kollegoille taas terveisiä niille liikennöitsijöille, jotka miettii sähköistymistä? Että mitä kannattaa ottaa huomioon ja mitä ei kannata pelätä? Huomioon kannattaa nyt ottaa, että sä saat sen yleensä se latausinfran tehtyä sinne. Se on se iso juttu. Niin ei näitä nyt pelätä kannata. Ja sitä sanoa, että on mitenkään niin kuin mörköjä on. Ja kyllä totta kai neuvottelee asiakkaan kanssa, niin se pitää vaan saada myös se asiakaskin ymmärtää ja asiakkaat ymmärtää. Niin. Ettei nämä ole ilmaisia laitteita. Mutta isoin ongelma edelleenkin näille autoille on toi infranteke. Että se on tämmöistä terminaaliajoa, mitä ajetaan sitten, niin että on omat tai terminaaleissa on latauspaikat. Et julkisia latureita ei taida vielä olla? Ei, niitä ole vielä.
Olikohan sinne Hämeenlinna vai mihinkä tuli? Johonkin tuli jo Nesteen joo. Ensimmäinen raskaan liikenne. Sinne. Onko se Linnatuuli? Linnatuuli, niin. Joo. Mites niin kun luotettavuuden kannalta, niin näiden aikaisempien autojen kanssa, niin onko niiden kanssa ollut mitään tekniikkamurheita? Ei ole enää sen alkuhässäkään jälkeen. Ei näissä ollut enää sen jälkeen oikeastaan mitään. Joo. Eli ihan siinä normaali huoltovälillä, Joo. Niin sillä mennään. Toimii. Niin, akustot on nyt sitten täällä jossain. Ne on näitä tänne alla takana, joo. Molemmin puolin on nämä paketit. Joo. Eli siinä on nyt se 3 ja 3. Täällä on 3 tällä puolella, toisella puolella 3. Ja moottori on tuolla hytin alla Joo. sitten. Ja moottorit on siellä. Siellä on ihan kardaan ja... Joo. No jotkut talviketjut. Joo, ne on non-spotit, joo. Ne on semmoista heittoketjut, joissa on liukasta, niin Joo. pääsee irti pahoista paikoista. Ja alumiinivanteet. Alumiinivanteet oli joo, ja sitten on alumiinisäiliöt on. Ja paljon sä sanoit, 600 kiloa ne 600 kiloa, joo, saatiin lisää kantavuutta autoon, kun saatiin näitä vaihdettua alumiiniseksi ja karsittua ylimääräistä pois täältä. Just. Et siinä on dolli, ja sitten kun ei haluta vetää tolla, niin voidaan kääntää se tuohon toiseen sähköautoon ja vetää pelkkää perävaunua. Okei. Ja näitä pystyy nyt sitten nostelemaan. Joo, nyt kun se pantiin parkkiin, niin se Nyt se laskee alas. Niin. toi ja toi. Näkyykö täällä se, miten se kääntää tätä taka-akselia? Katsotaas. Ei se tästä tule nyt ihan heti. Siitä on selvää piruka. Ja niin, kun mä perutin nyt se lukit sinne vielä. Tai mä lukitsin sen. Mielikuvaa, kuinka iso toi on toi. No niin, tämmönen halli on täällä. Aika hyvät nämä sidontasysteemit täällä kyllä. Joo. Ja tässähän on pankon kiskot kanssa, että ne pystytään laittamaan 2 tasoa kuormia. Millä ne sitten nostetaan sinne ylös? Trukilla. Joo. Okei. Mut siis ne lavat on yleensä johonkin tähän asti. Siis tää kuljettaa nyt vaan päällekkäisiä lavoja. Mutta tähän saadaan niinku 2 tasoa, jos haluat. Mut paljon nyt se tyypillinen korkeus on täällä? 230, 220. Eli aika korkea. Joo. Ja osa lavoista meillä voi olla 240. Ja siis tää on 3 metriä varmaan. Missä se oli mitat? Siellä on 290. 290, joo. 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 17 metriä. On se iso, uskotaan. Niin, kato näkee, paljon perävaunullakin ajetaan. Okei. Tänne saadaan jotain pientä hihnaa ja muuta, jos tarve vaatii. Ja sitten täällä on ne nosto ja lasku. Joo. Siis minkä se nostaa? Jalat vai? Mä lasken tai sitten jos halutaan nostaa. Ja tässä on se toinen akusta. Tuo on aika hyvin integroitu tuo lisävalo tuohon keulaan. Ja sama on. Onko paljon ylhäälläkin vielä? Joo, lisäpitkät on siellä ylhäällä. Että ei välttämättä tarvita enää mitään majakoita katoa. Niin. Niin ja varmaan ilmanvastus tulisi aika paljon, jos ne ei ole. Joo. Tulee. Siinä on lata. Niin silloin viimeksi kun käytiin, niin oli joku muutama tommonen kattoksen kaappi, mutta nyt on tullut vähän lisää näitä. Joo. Näitähän on yhteensä meillä kaiken kaikkiaan 20. Joo. Eli 2 megawattia niin sanotusti virtaa. Täällä meidän polttoainetankit pölisenä. Niin. Niin paljon näissä on yhteensä, tai paljon yhdessä kaapissa on kilowattia? Muistaakseni 120 vasta, 130 taisi olla yhteensä tässä.
yhdessä vai? Joo. Ei kun näissä kolmessa. Tää on se yksi laitteisto. Joo. Okei. Niin. Koska me nähdään tarkkaan lukemassa. Se on 50 kilowattia, mutta paljon se on kilowattituntia. Eli nämä niinku tavallaan tekee koko ajan teille jotain verkon tasapainotusta. Niinku. Joo. Eikö sähköyhtiöt maksa siitä? Että... Joo. Tai nehän näitä hallitsee jotenkin. Mutta se tulee osittain auringosta ja varastoidaan silloin, kun tehdään liikaa. Joo. Ja sitten taas kun sähköä halpaista ladataan näihin ja kallista, niin tuotetaan käyttöön. Joo. Eli tästä samalla lataajuusvaihtoehtoissa mukana. Niin, joo. Tai miten nämä niinku ohjelmoidaan? Että... Meillä on kuulemma 2 tämmöistä laitteistoa on ihan tehty niin kuin autoille. Okei. Se on tuolla on yksi paikka vielä, missä on tämmöinen sama määrä laitteistoja ja siinä lähellä isoja latauspisteitä. Joo. Siellä. Niin siellä on ihan, nyt me voidaan sanoa, että me oikeasti ladataan taivaalta se tullut. Okei. Joo. Eli itse tuotetulla sähköllä liikkuu sähkörekat. Niin, kyllä. Mutta sehän on puhdasta. Niin on. Puhdasta energiaa. Joo. Mut hei, kiitos paljon taas tästä koeajotilanteesta tai mahdollisuudesta. Tämä oli mulle nyt ihan ensimmäinen kerta, että mä ajan 68 tonnista sähköautoa, niin tämä oli mahtava kokemus ja toivotaan, että asiakkaat ja muutkin liikennöitsijät uskaltaa lähteä näihin sähkökuorma-autoihin ja rekkoihin. Kyllä. No joo, nythän valtio on taas lopettanut nämä tuet kaikki nyt niin ensi vuodelta, niin eiköhän ne taas vähene näiden hommaaminen niin. Joksikin aikaa. Mutta tähän sai jotain tukea vai sai? Joo, tämä on tälle vuodelle. Joo. Sai tuet. Eli mitä se on sitten? Se oli oliko 40 tonnia tähän autoon. Joo, mutta nythän meillä on tässä katon vaunut ja kaikki, niin kyllähän me puhutaan, ei nyt ihan 500 000, mutta joo. Me niin puhutaan isosta rahasta. Jees, no mut hei, kiitos paljon tästä ja katsotaan mitä sitten vuoden päästä taas niin. On tullut uutta. Niin, tai loppuvuodesta. Ai loppuvuodesta jo? Niin joo, totta. Kyllä. Jotain jännää on tulossa loppuvuonnakin, niin varmaan sitten palataan taas Volvo-aiheisiin. Yes. Ja käykäähän myös tilaamassa kanavaa ja käykää kommentoimassa, että miltä teidän silmään tämmönen oikea sähkörekka näyttää. Ja käykää tykkäämässä videosta ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!